Vähän niin kuin vuorotahtiin, mutta hän oli kovassa kunnossa silloin, kun mä otin häntä vastaan. Mä muistan, kun mä vielä sanoin Pekalle pari päivää ennen matsia, että kyllä tulee varmaan tosi kova tulla. Ja sitten kun on turnausmuotoisia tapahtumia, niin sitten jos sä voitat ensimmäisen ottelun ja sulla on oikein kulma siinä, niin sä voit joutua luovuttaa sitten sen tulevan ottelun. Että se on vähän huono homma. Että aikoinaanhan uusi virtakin EM:ssä vissiin joutui luovuttaa niin silmäkulmavamman takia. Että oli mestariehdokas, mutta sitten kävi vahinko. Ja kaksi kertaa uusi virta Euroopan mestaruuden voi uralla amatöörinä. Mutta toi... Huomaatsin, Pekka sanoi mulle, että se on vanha mies. Oli tosi vanha. Mutta, vaikka oli vanha, tai se oli silloin joku vähän reilu 30, mutta tuota, niin kyllä kovaa tuli. Eiks Kampas mennyt hoijaa vastaan kanssa? Joo, Kampas otti hoijaa vastaan, Grinneriä vastaan ja useita huippuja vastaan. Taisi ottaa kiistattomasta maailmanmestaruudesta Della Hoyaa vastaan, niin se sai siitä joku 100 000 ja Della Hoya veti siitä joku 3 miljoonaa. Ihan tasaimmin. Oli jakoprosentti oli vähän heikko. Ja Kampas oli mestari. Kyllä. Nyrkkeilijälle. Joo, siinä oli pääottelussa oli Janne Forsman. Hän johti siihen otteluun 9 erää ja meni hyvin käsikirjoituksen mukaan. Ja 10 erästä tuli kova osuma erän lopussa, ei siitä oikein palautunut, 11 erä oli ja hän lähti vähän niin kuin kuittaamaan sitä osumaa. Ja... Mutta yleisesti näissä liittojen kamppailussa Jako Protti menee vastaan. Ja... Tai se oli silloin joku vähän reilu 30, mutta ainakin kyllä kovaa tuli. Eiks Kampas mennyt hoijaa vastaan kanssa? Joo, Kampas otti iskuja vastaan. Että ihan miehekkäästi seissut tossa iskuja edessä ja oikeastaan antanut kaikkensa. Sieltä lyödään Saku Heleniuksen toimesta Hakaniemen torilla. Perunoita useat vuodet kaupannut. Pottukymppi, joka myy perunaa, niin on tänään kellon kilkuttajana, kuten monia kertoja aikaisemmin. Ja hänen kongistaan matsi laitetaan poikki. 10 pitkää raskasta erää on takana. Ja Jussi Koivula kuitataan voittajaksi kaikin tuomariäänin. Näin on ainakin meidän kirjanpidossa. Että hän on ainoa kova luokan nyrkkeilijä. 10 erän kamppailun jälkeen ottelun voittaja ratkaistaan pistein. Meillä on yksimielinen tuomio. Ladies and gentlemen, after 10 rounds of boxing action, we go to the scorecards. We have a unanimous decision. Meidän kaikki kolme tuomaria pisteytti ottelun 190. All of our three judges scored the fight 100-90. Hyvät naiset ja herrat, ottelun voittaja, The Iceman, Jussi Koivula. Kaikki tuomariääni 190, eli jokainen erä aivan kuten Amini kirjapidossa 10-9 Jussi Koivulalle. Ja Rodriguez Espanjasta on tämän painoluokan Euroopan unionin tittelin haltija ja siinä voisi olla seuraava maali, mihin Koivulan kannattaisi ihan tosissaan yrittää. Kyllä joo, nyt on saanut hyvin tässä serialle taas ja se on tärkeää, jos on pitkiä titteliotteluita silmällä pitää, että vähän lisää räväkkyyttä otteisiin, niin hyvä tulee. Että tekniikka ja kuntopuoli ja fysiikka ja kaikki on kunnossa, että vähän räväkkyyttä lisää, niin hyvä tulee. Ja Koivulahan on Euroopan Boxing Unionin EU-listalla siellä 22 ja tänään tullut voitto varmaan taas nostaa. Pikkuhiljaa mies alkaa olla siellä 15 joukossa, joten tuo titteli mahdollisuuskin alkaa olla olemassa. Kyllä.